sitä tehdään, katso sitä. Okei, mä laitan välin pois. Joo. Missä taskusta pääsi, mehän jäädään kohti. Me kohti jäädään. Cha-cha-cha. Se cha-cha-cha on hyvä. Mm. Se Mind the gap. Täällä on tuossa metrossa, että mind the gap. Kieltä on luottavaa. Ois kiva, jos mennään Lontoossa. Ois kiva käydä, onkohan siellä. Lentokentällä ainakin on kuivaimia. Siellä kannattaa sitten. Hotelleissa ei oo kuivaa. Niin. Hotellihuoneissa ei oo kuivaa. Vältäksä. Ollaan aviapoliisissa. Aviapoliis ja kohta lennetuas. Kohta ollaan lentymässä. Mitäs me tehdään? Mennäks me tutkii terminaali? Käydään terminaaliin tutkii. Joo. Sitten jos meillä on matkaliput, niin sit mennään. Sitten mennään käymään siellä. Mennään. Sitten päätettiin ne porttiovelle turvatarkastukseen kanssa. Sitten sinne pääsin. Niin, sitten siitä mennään sinne porttiovelle. Siinä on heti kaupat siitä porttiovelle. Se on hyvä, että on. Meillä on, ei ole pitkä matka, kun on liukuportailla. Ei oo. Kohta vaihdetaan tuonne toiselle puolelle laituriin. Kohta me voi. Kohta me vaihdetaan toiselle puolelle laituriin, kun tää lähtee kakkoselta. Tää tulee takaisin Helsinkiin. Mitäs käy vessas? Käykö sä vessas? Mitäs käy vessas? Hyvä. Ratatöistä johtuen tämän junan päätiasema on lentoasema. Lentoasemalta on yhteys Tikkurilaan ja Helsinkiin. Seuraava feeri. Mikä tulee kömeilty päästä? Mistä passagiere? Ja B toi. Det finns en anslutningsförbindelse från flygplatsen till Dickursby och Helsingfors med P-tåg. Dear passengers, due to track work, the terminal station for this train is the airport. There is a connection from the airport to Tikkurila and Helsinki with the next P train. The next P train. P train on P-junaan. This train is here. Thank you for traveling. This is our team. This train is here. Thank you for traveling. This is our team. Please mind the bachelor cat. 4 minuuttia taas. Onks se kaikki? On kaikki. Lippu ja puhelin ja... On. Kato, toinen vaunu on 80, toinen vaunu. Junavaunu.
Ei ole kaukana. Puolessa välissä ollaan. Puolivälissä. Tuossa eka ovi, toinen ovi, kolmas ovi, neljäs ovi, viides ovi. Joo, tää lähtee Helsinkiin. Täällä. I will welcome to Helsinki International Airport. Vietin raifoa hän. Palimbo viepasilla. Siellä on kutsu airport. Arvoa mitä? No. Arvoa kun toi yks toi Finnairin lentoemäntä tuli me vasta. Tuli. Mun mielestä näytti vähän niinku taimaalaiselta. Se Leena tuli. Tässä kello. Mehän tää vedä, ehkä voidaan nähdä ton pankkikone, koska se tulee 15.35. Niin. Mennäänkö tutkii eka kenttä, että mennään katsoa koneita? Joo, vaan pitäisikö ostaa jäätelö, kun sinne näkyy olla paljon. Joo, voidaan ostaa vähän jäätelö, vähän herkkuu. Hyvä idea. Käydään tutkii eka se kenttä. Hirveästi porukka. Niin kenellä sun musta matkalaukku? Onko se tommonen isompi matkalaukku? Mulla on yksi toinen sininen matkalaukku. Se on iso ja se on aika pieni se yksi. Musta laukku on pieni. Se musta laukku on pieni. Onko se niinku tommonen laukku? Joo, vähän niinku se on tällainen niinku... Käsimatkalaukku? Se on niinku tollanen huomisesti, mut aika onks se, pieni. Onko se niinku tommonen käsimatkalaukkutavaran liittymä? Mun mielestä on se. Onko se niinku semmoinen käsimatkatavaran liittymä tommonen? Se on niinku sellainen käsimatka pieni. Niin se on semmoinen pieni käsimatkatavara. No vähän niinku sellainen. Joo. Eli meillä kyllä riittää yksi käsimatkatavara ja sitten se yksi mun laukku ja sitten se yksi toinen käsimatkatavara. Se riittää hyvin. Se yksi käsimatkatavara ja sitten se yksi toinen käsimatkatavara. Toinen käsimatkatavara. Ei. Niin se. Mun toinen laukku, niin sekin on tommonen niin käsimatkatavara liittyvä. Se toinen mun laukku, niin se on vähän niin, se on vähän mun käsimatkatavaran. Se on. Se on vähän niin kuin mun käsimatkatavaran näköinen. Se on hyvä, että se on vähän. Onks tää muuta tähän mun viereen? Tähän. Dyson ja Dyson vessa. Dyson? Dyson. Älä pidä kiinni, kun muuten näissä on ihan hirveästi likaa näissä kaiteissa, niin älä pidä kiinni. Joko? Mennäs keskeltä. Aikamoinen jono on meidän oikealta istolla on tuollainen jono. Mennäänkö katsoa eka toi terminaali ja se lähtöpaikka ja sitten se mikä on siellä mistä käy sille porttialueelle. Voisi se käydä kattoon. Niin, ja mennään se kattoon ja sitten mennään vaikka ostaa sieskin. Ne herkut sinne näkälätarossille. Tämä
kuin tasapainossa, että säkin pystyt tasapainossa. Säkin pystyt tasapainossa kanssa, et koske kaide, ei koske kaiteisiin ollenkaan. Mennään katsotaan lähtönäyttö. Aika paljon. Aika paljon noita lentoja on. Aika paljon lentoja on. Älä nyt! Ota mä lain ilmoita vaikin, että on lentokone. Chicago portille. Paljon. Paljon koneita. Frankfurt Doha lähti 17.10. Ei nyt olisi hyvä aika mennä myös Doha-koneeseen. Doha-koneeseenkin olisi hyvä aika mennä. Jos me mennään Lontooseen, niin me mennään siihen aamulla, sillä isolla koneella. Aamulla? Sehän lähtee, se iso kone lähtee aamulla 8:00. Niin pitäisi olla ennen 6:00 kentää viimeistään. Eli sun täytyy tulla mun luo yöksi. Ja sit on helpompi, että mun tarvitsee tulla aamulla aikaisin hakea sut, koska helpointe on se, että sä tulet mun luo yöksi niiden matkatavaroiden kanssa. Ja jos otan se pienen... Mä luulen, että jos me ollaan pari yötä, niin tehdään niin kuin yksi tommonen reissu, että ollaan pari yötä tuolla Lontoossa. Lontoossa. Vaan 2 tai 3 yötä. Eiks niin? Joo, 2 tai 3. 2 tai 3 yötä. Jos ensi kesänä mentäis ehkä käymään. Luonnetuossa. Niin, ensi kesänä. Kun ensi kesänä mä oon jo 18. Sä oot. Jos ensi kesänä mentäis käymään Lontoossa. Ois kiva käydä. Niin. Mä lupaan, että me käydään kyllä jossain. Kiva, lupaa. Mä aina lupaan, että me käydään jossain. Kato, kyllä Doha on kyllä aikamoinen jono. Kyllä Doha on kyllä aikamoinen jono. Kyllä Doha on aikamoinen jono. Ei, täällä on aika paljon matkustajia nyt on lähdössä. Kato, kello on jo kolme, niin... Kyllä, täällä on matkustajia aika paljon. Jos on matkatavara, menee sinne Roomaan, niin sitten täytyy kannattaa tehdä niin, että ottaa matkalaukut niin, että panee toisen ruumaan ja toisen koneeseen. Mutta mä en kyllä halus tehdä niin, että mä en jaksas mennä hakea aina sitä matkalaukkuun. Okei, jaksoit. Kato, tommonen niinku toltti teillä oli tommonen paperinen mobiila, että se oli tommonen nousukortti. Ja puhelimessa näyttää tuonne portille, että pääsee sitten turvatarkastukseen. On sielläkin jonoa. On sielläkin jonoa. Siellä on. Mennään tätkö. Tässä on Norwegianitsekin. Norwegianitsi on täällä. Norwegianitsekin. Tuossa onkin Finavia. Finavia. Täällä on matkalaukkuja. Täällä on matkalaukkuja. Katsotaan, täällä on matkalaukkuja. Ja siinä Bangkokissa on se, jos on matkalaukku, niin täytyy heti mennä hakemaan. Mutta ties mitä? No. Hyvä onni on se, me ei tarvitse mennä ollenkaan hakemaan laukkuja, kun jos meillä on nämä käsimatkatavarat. Sulla on se pienempi musta ja sit mulla on se pienempi sininen matkalaukku. Eiks niin? Joo, ei sit oo. Niin sit on hyvä ajaa
hyvä ajaa noilla. Hyvä ajaa noilla. Hyvä ajaa noilla liukuhinoilla. Yhdessä omaa kaistaa pitkin. Oi oi. Mennään näkemään tuolla toisessa päässä. Käydään tässä alle. Ei vielä, ei vielä. Mennään sinne toiseen päähän. Kato sitten tonne. Mennään käymään siellä, missä se hotelli, muistatko se? Muistan. Ollaan käyty siellä hisseillä, missä joo, se hotelli ja sitten toinenkin. This is arrivals area. This is shops, restaurants and shops anyway, shops and restaurants. This is subway, sandwich, restaurant and Burger King restaurants, hamburger. This is kiosk shops. Tuu tänne tuli, mun vierellä. Mene taas vähän kovempaa. Eikä. Mutta se mene paljon kovempaa, se mene vähän nopeampaa. Vähän. Jos mennään taas käsi kädessä. Mennään. Jos mennään käsi kädessä, niin pysytään yhdessä. Mennään. Pysytään yhdessä. Muistat, että lentokoneessa ei sit saa... Eikö sit saa? No ei saa, ei saa ihan hirveästi viheltä. Kato, jos ensi kesänä sit... Katsotaan. Kun mä opettelen sen koko Ellan, niin sit ensi kesänä... Jos ensi kesänä miettää, niin mulla on vähän, kun mulla on vähän lisää rahaa ja mulla on vielä tonnin lisää ensi kesänä, niin... Mennään käymään siellä Lontossa. Tai jossain muualla. Luodettuna. Vai missä sä haluaisit käydä? Hei, tai voisi miettiä ja Kreikkakin olisi. No, joo, Kreikkakin on ihan hyvä. Kreikkaakin on hyvä, jee, mennä. Mikä muus olisi hyvä? Joo, Kreikka tai joku Tukholma tai Tallinna. Joo. Onks sä mennyt Viikin Gaaväjellalla myös? Oon mennyt. Ja siellä on. Onks sielläkin? On. Käsiä kuulee vai? Eiks sä oo käynyt niissä vessoissa? Niissä vessoissa? Onks kaikissa vessoissa? Joo, on. Laivan. Et sä käy niissä vessoissa missään siellä. En mä käy. Pidätä. Mennään seuraavaan hissiin. Mennään. Tässä on ollut just se vanha osa. Joo, tässä on ollut se vanha osa. Onko sä Ville Viikinkiikin laivoilla nähnytkaan? Siis viikkarin laivoilla vai? Joo. Oon mä nähnyt. Onko sä halinu? No joo, mä oon halinu sitä. Oliko sä niissä lasta? Mutta en mä pienenä mä oon nähnyt, mutta en mä nyt isänä enää nähnyt. Eikö sä käynyt edes Viikin Expressillä käynyt vessoissa? En mä käy. Siellä oli kova ääni. Kuulin mä sen äänen. Mennään
Anna, sorry. Ei mennä taas vielä. Yes, it. Menosta ylöspäin. Going up. No nyt siihen. Lytkä. Hei, taas minä alas. Miks? Aha, sieltä tulee. Menossa ylöspäin. No nyt päästään ylös. Nyt sä lähdet, kun tänne. Tossa on toinen hissi. Täällä on toinen vanha. Tuolla. Tuolla oli se vanha. Eikö täällä se portti? Portti. Ai, menossa alaspäin. Going down. Kato, tossa, tossa, nyt sä näet sen. Jes, oli kiva, kun pääsin sen läpi. Mulla pois, sit kun lähdetään ensi kesänä, niin... Sit kun lähdetään ensi kesänä, niin... Sit mennään ulkomaille. Ulkomaille ja Lontoossa saattaa olla Madison. Ehkä. Lontoossa ehkä saattaa olla vaan Madison. Mennäänkö alas? Joo. Ja Gabriella olikin yhdessä siellä lasten, siellä muksulla niissä lasten jutuissa oli käsien kuivain vessa. Naisoni! Siellä oli naisoni. Menossa alaspäin, going down. Nyt sinä taas. Tuolla on pohjattu jo. Siellä näkyy. Siellä ensimmäinen kerros, first floor. Tule läpi vielä. Mennään. Hei. Hello. Hi. No, käsi käy. Ei oo tuolla... Ei oo tuossa. Gabriella kuuluu musta kovaa. Mennään nyt kattaa ne kodet. Joo, käydään, mä käyn hakee Alepasta jotain. Joo. Mennään. Vähän saa tätä jäskeitä hautaa. Joo. Laitaan Alepasta. Mä menenkin kovempaa tuuli. Älä mene niin kovempaa. Mä menen niin kuva kuule jalan. Ai kuva. Mä näin. Mennään näin. Oho, se on taas ihan
kauheasti porukkaa tässä odottamassa.